No niin, aloitellaanpa sitten seuraavaksi SketchUpin piirtämistä ja avatkaa sieltä tuo Google Chrome ja sieltä sitten sellainen haku kuin SketchUp Free. Ja sieltä sitten otetaan noin ja valitaan sitten tuo Start Modeling. Seuraavaksi te kirjaudutte tuolla Trimplen kautta. Minä annan siihen nuo tunnukset, joilla te kirjaudutte sinne sisälle. No niin, sitten se SketchUp aukeaa sinne ja teillä on varmaan sitten siellä jonkinnäköinen näyttö siinä edessä ja kaiken näköisiä töitä. Tässä on minun tuotoksiani vuosien varrella muutamia. Tuolta voidaan ottaa tuo Trimple Connect ja SketchUp, niin sieltä näkyy sitten kaikki, mitä on tullut piirreltyä ja tallennettua tänne. Osa ei näköjään tuolla näy kunnolla. Alright, mutta mennään tuonne Home-näppäimellä ja sieltä aloitetaan uusi, Create New, ja tullaan tällaiseen näkymään sitten täällä näin. Tuo ukkeli on tuossa ylimääräisenä, eli me voidaan se ukkeli poistaa, eli hiiren vasemmalla korvakkeella klikkaatte sitä ukkelia, se muuttuu tuolla lailla aktiiviseksi ja sen jälkeen painatte deleteä, niin se ukkeli katoaa sieltä. No niin, tässä on sitten näkymä, jossa on kolmiulotteinen piirtäminen mahdollista, eli siinä on X, Y ja Z linjat, eli täältä voisi ajatella, että täällä on jonkun kappaleen leveys, tuolla on jonkun kappaleen syvyys ja sitten kappaleen korkeus on tuo sininen viiva. Työkalut piirtämiseen löytyy tuolta vasemmasta reunasta. Siellä on joitakin työkaluja näkyvissä, eli pyyhekumi, kynä, sillä voidaan piirrellä viivoja. Sitten on suorakaide-työkalu. Tuossa on sitten aika lailla tärkeä työkalu, eli push-pull-työkalu, jolla me tehdään sitten noita kolmeulotteisia kuvia kaksiulotteisista kuvista. Sitten tuossa on tuollainen siirtotyökalu, jolla voidaan siirtää valittuja kappaleita tai valittuja viivoja tai ihan mitä vaan. Pyöritystyökalu, jolla voidaan pyörittää sitten kappaletta. Ja sitten tuolla on tuo skaalaus, että voidaan tarvittaessa sitten vähän pienennellä, jos halutaan jotain juttua pienentää, valmista työtä esimerkiksi. Sitten on väritysjuttuja. Sitten on tuo Orbit-työkalu. Orbit-työkalu on pyöritystyökalu. Eli jos mä näytän sitä, mulla on tuossa nyt tuollainen pieni kuva piirrettynä, jos mä haluan katsella tätä eri suunnasta, niin mä painan hiiren rullan pohjaan, eli siellä on myös yksi nappi, hiiren rulla pohjaan ja pidän sitä pohjassa ja sen jälkeen hiirellä työnnän sivulle päin, niin tämä alkaa pyörimään. Ja samoin jos mä työnnän ylöspäin, niin me päästään kurkkaamaan tuonne alapuolelle. Pitää vaan aina muistaa palautua takaisin lähtöpaikkaan, niin ei mene sitten ihan sekaisin. Eli tällä voidaan pyöritellä todella nopeasti. Ei tarvitse tuolta hakea sitä työkalua sitten ja koittaa tehdä. Mä poistan vielä tuolta tuon. No niin, eli tuolla nuo 3 nappia. Sieltä löytyy lisävalikko, jossa on sitten hyvin paljon erilaisia työkaluja. Siellä on ympyrää, 2 pisteen kaarta. Siinä on kaari. Sitten on monikulma, 3 pisteen kaari. Täällä on kaiken näköisiä vapaan käden viivoja, 3D-kirjoittamista.
Sitten myöhemmin tutustutaan noihin offset ja follow me -työkaluun. Sitten on aika tärkeä työkalu on tämä rullamitta. Sillä voidaan piirrellä sellaisia apuviivoja ja ne apuviivat ei sitten sotke varsinaista piirtämistä, niin se on sillä lailla hyvä työkalu. Sitten on mitoitustyökalu ja sitten on kulmamitta. Siinä aika lailla ne niin kuin yleisimmin käytetyt työkalut. Ja nyt sitten itse piirtämisestä, niin otetaan sieltä ja piirretään sellainen avaimen perä ja laitetaan siihen, vaikka jos haluaa, niin voi laittaa oman nimensä tai sitten vaikka puhelinnumeronsa. Eli tehdään pohja ja lisätään sinne tuo 3D-teksti sitten sisälle. Eli otetaan tuolta tuo suorakulma työkalu ja sen jälkeen mennään tuonne orikon keskelle, eli missä nuo viivat leikkaa, niin mennään sinne ja se työkalu, tuo kynä ottaa snapin sinne, eli se kiinnittyy tuonne risteyskohtaan ja painetaan siellä kerran hiiren vasenta näppäintä. Ja sen jälkeen lähdetään työntämään oikealle ja pikkusen oikealle yläviistoon. Me saadaan tänne tällainen suorakaide piirrettyä. Eli ei paineta hiiren nappia pohjaan toista kertaa. Nyt tuonne oikealle alakulmaan ilmestyy noita numeroita, että jos mä pikkusen liikutan, niin huomaatte, että siellä on noita numeroita, ne kasvaa ja pienenee sen mukaan, että mitä isompi tuo suorakaide on, niin sitä isommat numerot. Eli siellä kerrotaan automaattisesti tuon nyt piirretyn kappaleen pituus ja leveys. Eli tällä hetkellä tuon kappaleen, tuon suorakaiteen pituus on noin 4,5 metriä. Eli tällä SketchUpilla eikä muillakaan mallinnusohjelmilla, niin niillä ei piirrellä koskaan silmämääräisesti, vaan aina kaikki luvut annetaan näppäimistöltä, jotta sitten tulee ihan oikeat luvut sinne ja kappaleesta tulee oikean kokoinen. Että jos me vaan silmämääräisesti lähdetään piirtämään avaimen perään, niin se saattaa olla 4,5 metriä pitkä ja sitäpä ei sitten oikein pysty tulostelemaan ja aika hankala sellaisen kanssa on liikkua tuolla maailmalla sitten. Eli nyt kun me on vedetty se tuolla lailla auki tuo suorakaiteen muoto, niin päästetään vaan hiirestä irti ja sen jälkeen näppäimistöltä suoraan näpytellään sinne meidän pituus- ja leveysmitat. Eli nyt me nähdään jo tuosta muodosta, että ensimmäisenä pitää antaa pituusmitta. Ja me voidaan laittaa siihen 50, eli 50 milliä, eli 5 senttiä. Sen jälkeen pistetään pilkku ja annetaan se leveysmitta. Ja leveysmitta voisi olla nyt sitten vaikka 15. Ja sen jälkeen painetaan Enter. Nyt se hävisi se meidän suorakaide, mutta se on oikeasti tuolla noin hyvin pienenä. Eli nyt me zoomataan sinne meidän piirrettyä suorakaidetta kohti, eli viedään tuo työkalu sinne päälle ja hiiren rullalla lähdetään työntämään rullaa, niin se alkaa zoomaamaan sitä. Eli pidetään tuo työkalu koko ajan siellä halutussa kohdassa, niin me päästään sinne meidän työn äärelle. Eli jos mä vien tämän työkalun tuonne ja lähden zoomaamaan, niin se lähtee zoomaamaan tuonne kynää kohti, eli meidän työ katoaa tuosta. Eli aina tuo työkalu tuonne kappaleen sisälle ja sitten zoomailla. Noin. Eli nyt tämä näyttää ihan yhtä isolta kuin äsken siinä se 4,5 metrinen työ, mutta tämä on oikeasti nyt 50 milliä pitkä ja 15 milliä leveä. Ja nyt jos mä painan hiiren rullan pohjaan ja pyöräytän, niin mä näen tämän kappaleen muodon tässä nyt, eli ylhäältä ja alhaalta ja päädystä. Sitä voi kokeilla pyöritellä siinä itsekin. No niin, sitten seuraavaksi me otetaan ja annetaan tälle paksuus. Ja paksuus annetaan täällä push-pull-työkalulla. Löytyy tuosta noin tuollainen laatikko ja nuoli siinä päällä. Eli klikataan se hiiren vasemmalla korvalla ja sen jälkeen mennään tuonne kappaleen keskelle. Ja täällä meillä sitten muuttuu aktiiviseksi tämä keskikohta, kun me mennään tuonne sisälle.
Ja siellä hiiren vasemmalla näppäimellä klikataan yhden kerran. Ja työnnetään hiirtä ylöspäin ja sen jälkeen päästetään irti. Eli annetaan suunta sille muodolle ja sen jälkeen päästetään hiirestä irti. Ja sitten me annetaan näppäimistöltä sille se paksuus. Ja nyt me voitaisiin laittaa sinne tuo 4. Eli 4 milliä paksu tehdään tästä meidän työstä ja enter. No, eli nyt on tullut siitä meidän kappaleesta tuollainen 3D-muoto. Eli nyt jos me pyöritellään, me nähdään, että silloin paksuus, silloin leveys, silloin pituus. No. Ja nyt ruvetaan tekemään tästä sitten pikkusen enemmän avaimenperää muistuttava. Eli yksi asia, mikä pitää avaimenperässä olla, on totta kai jonkinnäköinen ripustusreikä. Ja nyt ripustusreikä tehdään sitten sillä lailla, että me voitaisiin ottaa tuolta nyt ensimmäisenä se rullamittatyökalu. Ja rullamittatyökalulla annetaan apuviivoja niin, että jos mä haluan tästä päädystä mitottaa jonkun mitan tänne oikealle päin, niin mä menen tänne päätyviivan päälle, ei keskelle eikä nurkkaan, vaan johonkin tonne väliin. Eli heti jos se muuttuu vihreäksi palloksi tai siniseksi palloksi, niin ollaan väärässä kohdassa. Eli mennään tuonne jonnekin muualle, missä on tuo punainen 4. Klikataan siellä, klik, ja sen jälkeen työnnetään oikealle päin, niin alkaa tulemaan tuollainen katkoviiva, ja pistetään se 5 millin päähän, eli annetaan luvuksi 5, noin, ja nyt me saatiin tuohon tuollainen apuviiva, joka on 5 millin päässä tuosta päädystä. No sitten otetaan täältä alareunasta myös tuollainen apuviiva, eli klikataan siellä, klik, ja työnnetään se tuonne ylöspäin. Nyt tämän kanssa täytyy olla sitten varovainen, ettei vahingossa lähde jotenkin vetämään sitä esimerkiksi tänne näin. Eli jos se on mulla näin, niin se on suurin piirtein samannäköinen tuossa kappaleen päällä, mutta nyt se viiva lähtee suoraan ylöspäin. Eli sen pitää olla tuon vihreän viiva, joka täällä menee, niin vihreän viivan suuntainen. Niin silloin se menee oikeaan suuntaan. Eli äsken se oli sininen, niin se menee tuon sinisen viivan suuntaan suoraan ylöspäin. Ja annetaan sille se sama 5. Eli tehdään se 5 ja enter. Niin tehdään se ympyrä tähän näin. Me ei tehdä sitä keskelle, vaan me tehdään se pikkusen tänne toiseen reunaan. Eli nyt siinä on meillä mitoitettuna reiän keskikohta ja sitten 3 pistettä ja sieltä löytyy ympyrä. Ja nyt viedään tuo ympyrä tuonne ja se ottaa automaattisesti snapin tuosta meidän apuviivojen risteyskohdasta. Ja klikataan siinä risteyskohdassa, klik, ja sen jälkeen työnnetään hiirtä oikealle päin. Se alkaa avaamaan tuota ympyrää. Ja nyt tuonne oikeaan alakulmaan tuli tuollainen, että radius 2 mm. Ja radiushan tarkoittaa sädettä, eli se on tuolta reiän keskeltä ulkoreunaan. Eli tässä täytyy pikkusen nyt laskea matemaattisesti, että paljonko tuo ympyrä halkaisija nyt sitten on. Eli jos siellä on säde on 2 milliä, niin tuo halkaisija, eli reiän reunasta reiän toiseen reunaan on 4 milliä. Ja nyt annetaan sille semmoinen mitta kuin 3, eli meidän ympyrän halkaisijasta tulee 6 milliä. Se on aika iso reikä, mutta tehdään se nyt näin. No joo, eli ympyrä on piirretty sinne. Sen jälkeen tämä ympyrä, mikä on piirretty, se koostuu sellaisista pizzasliceista, eli tämä ei ole oikeasti pyöreä. Eli jos me zoomataan suuremmaksi tämä ympyrä, niin huomaatte, että siellä on ihan selkeitä tuollaisia kulmia. Ja nyt, jotta me päästään noista kulmista eroon, niin otetaan tuo nuolityökalu ja mennään tänne kappaleen tämän ympyrän ulkoviivalle. Klikataan siellä oikeaa korvaa ja otetaan tuo Entity Info ja lisätään tuonne segmentin määriä vaikka 48. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on 48 pizzaslicea, kun siellä aikaisemmin oli se 24. Painetaan Enteri, niin huomaatte, että sinne tuli huomattavasti enemmän noita kulmia, mutta samalla se tekee siitä pikkusen pyöreämmän.
Noin. Ja nyt sitten tehdään siitä ympyrä, eli push-pull-työkalu, ja mennään tuonne sisälle. Ja jos mä työnnän tätä, niin se tekee siitä tapin, ja nyt kun mä vedän sitä alaspäin, niin se alkaa tekemään reikää, ja nyt on kaksi vaihtoehtoa. Joko mä näppäilen tähän tuon kappaleen paksuuden, eli 4 milliä, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että mä vedän tänne alaviivalle, johon se ottaa tuon snapin. Tuo punainen neliö kertoo sen, että se on tarttunut tuohon alaviivaan kiinni. Niin tässä kun mä painan hiiren vasemmasta näppäimestä toisen kerran, niin se tekee sinne tuon ympyrän sitten, reijän sinne läpi asti. Noin. No nyt sitten seuraavaksi tehdään tälle meidän avaimenperälle sellainen pieni kehys. Eli se kehys tulee tonne, eli me upotetaan vähän tuota keskiosaa sen takia, että me saadaan se meidän nimi tai puhelinnumero sitten säilymään vähän paremmin tallessa. Eli tuollainen työkalu kuin Offset löytyy tuolta 3 pisteen alta. Mennään tänne kappaleen sisälle ja lähdetään piirtämään. Se ottaa snapin automaattisesti. Eli mennään kunnolla tänne sisälle, klikataan täällä hiiren vasemmalla korvalla ja vedetään vähän alaspäin. Noin, se piirtää tänne tällaisen reunuksen. Ja nyt sitten reunuksen leveyttä voi säätää ja tuonne oikeaan alakulmaan tulee sitten numeroita, josta voi sitten katsoa, että mikä tuon reunuksen leveys on. Ja sinne voitaisiin laittaa se vaikka 2 milliä ja enter. Noin. Ja nyt täällä on nämä reunaviivat menee hyvin lähelle. Tuolla on kiinni ja tuolla on kiinni. Tarkoittaa sitä, että me voidaan ihan hyvin ottaa tuolta tuo pyyhekumi ja pyyhkäistä tuosta nuo molemmat viivat pois. No. Ja nyt tätä kannattaa kääntää hiukan toiseen asentoon, eli kun me kohta vedetään tuota keskiosaa tuolta alaspäin, niin me saadaan se paremmin sitten tippumaan alaspäin, eli ohenemaan, kun me käännetään sitä vähän parempaan suuntaan. Eli katsotaan sitä vähän tälleen pikkusen yläviistosta, mutta ei ihan täysin ylhäältä. Otetaan push-pull-työkalu tuosta ja mennään tuonne keskelle ja klikataan siellä hiiren vasemmalla korvalla ja vedetään alaspäin. Näin. Ja sitten tänne voidaan määritellä, että kuinka paljon me mennään alaspäin. Eli nyt on vedetty milliä alaspäin, tarkoittaa sitä, että pohjan vahvuus on 3 milliä. Ja ehkä me voidaan tässä vetää sinne 2 milliin asti. Tuolla lailla noin me saadaan sinne sitten tuo teksti vähän korkeammaksi. Noin. Nyt voitaisiin tehdä sellainen pieni pyöristys tänne. Eli otetaan tuo offsetti tuolta ja mennään tähän kaaren kohtaan, klikataan siinä ja vedetään ulospäin ihan tonne ulkoreunaan asti tuonne noin. Ja klikataan siellä, eli se 2 milliä, mikä meillä oli aikaisemmin, pistetään 2 ja enter. Noin. Nyt me ollaan tuolla ulkoreunassa. Ja nyt voidaan sitten ottaa push-pull-työkalu ja mennään tähän pieneen nurkkaosaan. Se muuttuu aktiiviseksi ja kun me klikataan hiiren vasemmalla korvalla kerran ja vedetään alaspäin, niin se nurkka poistuu ja jää vaan tuo pyöreä reunus. Ja vedetään tänne ihan kunnolla alas ja klikataan uudestaan. Niin se koko nurkka poistuu. Noin. Eikä nyt meillä on täällä tällainen pieni kaukalo ja siellä on sitten reikä tehtynä avainlenkkiä varten. Ja nyt me voitaisiin ruveta istuttelemaan sinne sitä 3D-tekstiä, eli käydään hakemassa tuolta 3 pisteen alta se 3D-text, otetaan tuolta noin ja tähän voi suoraan kirjoittaa sitten mitä sinne haluaa
laittaa. Mä voisin laittaa puhelinnumeroni sinne, eli 044 ja 123 456 78. Noin. Ja sitten tuo korkeus, niin pistetään sinne nyt vaikka 10 ja sitten tuonne toiseen pistetään vaikkapa 2 ja ok. No, eli nyt siellä on tekstin korkeus on jo heti automaattisesti 2 milliä. Eli nyt sitten viedään se tuonne kappaleen sisälle. Ja nyt tässä me määritellään, että mihin me tuo teksti halutaan laittaa. Eli nyt kun se tuo sininen pallura on tuolla syvennyksen pohjalla, niin tämä teksti on tulossa sinne. Eli jos se jää vaikka tuohon reunalle tähän näin, niin se tarkoittaa sitä, että tuo teksti on tässä reunuksen päällä. Eli hyvin tarkkana pitää olla. Ja nyt se on täällä pystyseinämällä, eli todella tarkka pitää olla siinä, että mihin sen tekstinsä tai numeronsa sijoittaa. Eli nyt kun mä vien sen tonne sisälle, pitää huomata myös tämä, että jos mä menen tuohon apuviivalle, niin se hyppää sieltä ylös. Eli nyt kun se on tuolla puhtaalla pinnalla, niin se tulee tuonne syvennykseen. Ja sitten kun se on siinä halutussa kohdassa, niin mä painan toisen kerran hiiren vasinta näppäintä. No, nyt se meni sinne. Ja nythän se on tuolla ihan missä sattuu. Ja teksti tai numerot on ihan liian isoja, niin nyt otetaan se skaalaustyökalu. Ja se skaalaustyökalu oli tässä. Klikataan siitä ja vähän zoomilla ulospäin. Nyt me saadaan täältä sitten ruveta liikuttelemaan tätä meidän työtä. Eli me voidaan ruveta zoomailemaan täältä tätä, eli skaalailemaan. Ja skaalailu toimii tällä lailla. Eli sieltä vaan vedellään ja sitten me voidaan välillä päästää irti ja vähän tutkia tätä, että miltä se näyttää. Ja sitten Move-työkalu, eli tuossa on nuo 4 nuolta. Otetaan se ja mennään tuonne ja nyt meidän täytyisi ottaa tuolta ihan alanurkasta kiinni. Noin, se ottaa sieltä tuon snapin, klikataan siellä ja lähdetään vetämään sitä. Noin, se tulee tänne ja nyt se on siellä sisällä, eli me alussa määriteltiin se paikka, eli nyt sitä se ei nouse tuohon reunuksen päälle, vaan se pysyy tuolla meidän aitauksen sisällä. Nyt mä klikkasin toisen kerran ja se jää sinne. Ja nyt mä voin vielä tarkistella, että onko se siellä hyvin kappaleen sisällä. Ja jos mä haluan, niin mä voin tätä edelleen skaalata täällä. Eli mä otan tuolta keskimmäisestä palluraisesta kiinni ja mä voin venyttää sen tuolta tuonne noin. Ja hiiren rulla pohjaa ja saadaan pyöriteltyä. Eli siinä on nyt mulla numero. No niin, seuraavaksi sitten tuo mitoitusjuttu, niin mitottaminen sillä tavalla, että on 2 tapaa tehdä se mitoitus. Eli tuo Dimensions-työkalu tuolta ensinnäkin ja helpoin tapa on tällaisia suoria ja pitkiä mittoja ottaa sillä tavalla, että mennään jonnekin tuonne viivalle, ei keskelle, ei alkupäähän tai alkunurkkaan eikä loppunurkkaan, vaan jonnekin niin, että tuo viiva muuttuu siniseksi eli aktivoituu ja sitten hiiren vasemmalla korvalla klikataan ja vedetään, niin sitten me saadaan tämä mittaviiva täältä apuviivoineen sitten riippuu, että mihinkä suuntaan me tätä hiirtä liikutetaan, niin onko nuo viivat vaakatasossa vai onko ne niin kuin nyt pystyssä. Ja sitten hiirellä klikataan toisen kerran. Saadaan se jäämään sitten se mittalukema sinne. Nyt sitten vielä toinen tapa on se, että meillä on olemassa alkupiste, klikataan siellä klik ja sen jälkeen otetaan tuolta tuo loppupiste
viedään sinne, se ottaa snapin siellä ja klikataan toisen kerran ja sen jälkeen vedetään. Ja nämä kannattaa sijoittaa sitten niin kuin samaan suuntaan, nämä mittajutut, että ne on sitten sieltä helposti luettavissa. Ja sitten paksuus puuttuu vielä. Otetaan se tuolta helpolla tavalla, klikataan sieltä ja tuodaan tuohon. No, eli mittaviivat, mittalukemat tuodaan aina kappaleen ulkopuolelle, ettei ne sekaa sitä piirustusta. Nyt nämä mittaviivat täällä, eli mittaviiva on tämä näin, jossa on sitten tuo mittalukema. Tämä on amerikkalainen tapa tehdä näitä merkintöjä ja nyt muutetaan nämä sitten eurooppalaiseksi versioksi. Eli otetaan tuo nuolityökalu, klikataan tuota mittalukua ja sen jälkeen meillä tulee täällä nämä erilaiset valikot ja eurooppalainen ja maailmanlaajuinen tapa on se, että numerot on viivan päällä. Ja sitten viiva loppuu nuoleen, joka on tuollainen täytetty nuoli. Eli nyt tämä sama sitten näille jokaiselle. Jokaiselle pitää muistaa tehdä tuolta noin. Ja sitten vielä tuolta. Tällä lailla näin. No nyt täällä on sitten vielä kuitenkin muutama juttu. Eli täällä on nämä MM-merkinnät, eli millimetrit perässä. Nyt kun kansainväliset sopimukset sanoo, että aina piirretään millimetreinä, niin näitä millimetrejäkään ei tarvitse tuonne merkata näkyviin. Eli hiiren oikealla korvalla kun klikkaa, klikataan ensin aktiiviseksi tuo koko viiva ja sen jälkeen oikealla korvalla, niin me saadaan täältä Edit Text. Ja sen jälkeen pyyhitään tuolta vaan tuolla poistonäppäimellä nuo millimetrit pois ja sen jälkeen klikataan seuraavassa paikassa tuolla aktiiviseksi vasemmalla korvalla ja sitten oikealla korvalla niin tulee tuo Edit Text. Otetaan ne sieltä, pyyhitään pois ja sen jälkeen klikataan tuolla toinen kohta ja vasemmalla aktiiviseksi ja oikealla sitten sieltä se Edit Text ja sitten vaan klikataan jossain täällä näin. Noin, nyt sieltä on hävinnyt ne kaikki millimetrit. Eli tällä tavalla tulee merkkaukset automaattisesti oikein, kun me ollaan piirretty ne oikeilla mitoilla. Eli jos me piirretään silmämääräisesti, niin siellä on sitten ihan hassuja lukemia. Ja nyt sitten vaan tallennus, eli painetaan tuolta Save. Ja kaikki tallennukset menee tuonne verkkoon sitten. Ja uudestaan sitten tuossa SketchUpin kohdalla. Ja sitten tuonne kirjoitetaan laitetaan sinne avaimen perä ja vaikka oma nimi sinne sitten vielä tuon avaimen perän jälkeen, niin se sitten löytyy seuraavalla kerralla sieltä ja sitten Save Here, niin se tallentaa sen sinne. Noin. Siellä on nyt tuollainen ensimmäinen pieni harjoitus sitten SketchUpilla ja kokeillaan sitten tulostella näitä pihalle. Noin.